Tervetuloa Totuus tekee vapaaksi kanavalle. Tänään me aloitetaan tällainen keskustelusarja abortista. Me ollaan otettu yhteyttä perhesuunnitteluneuvoloihin, sairaaloihin, myös niin kuin yhteen tutkijaan. Ja ollaan kyselty sitten tästä abortista, että mitä me saadaan yleensä selville, että mitä siinä abortissa käytännössä tapahtuu. Ja tänään aloitetaan sitten tällä perhesuunnitteluneuvola-asialla. Ja ehkä voidaan kuitenkin aluksi keskustella siitä rehellisesti, että mitä mieltä me ollaan abortista, niin ei jää se epäselväksi. Joo, terve vaan kaikille. Ja ihan aluksi mä haluan kysyä sitä, Heikki, että ollaanko me syyllistämässä? Ollaanko me etsimässä syyllisiä tässä vai mikä meidän tarkoitus on? Niin mä ajattelen, että se riippuu kohderyhmästä ja arvaan, että sä haluaisit, että vastasi, että ei olla syyllistämässä, mutta jos ajatellaan sitä, että jotka on tehnyt abortin ja katuu sitä, niin silloin ei olla syyllistämässä. Joo. Mutta sitten sellainen tietty syyllisyyden tunne sellaisesta, mitä on tehnyt väärin, niin se on vaan niin kuin hyvä asia, jos se tulee se syyllisyyden tunne, jos ajatellaan niin kuin kristilliseltä kannalta. Että sellaista ei osaa katua eikä osaa muuttaa toimintaansa, jos ajattelee, että siinä ei ole mitään väärin. Syyllisyys ei välttämättä ole paha asia. Me ohjataan sitten kyllä siihen vapauteen siitä syyllisyydestä, mikä tulee Jeesuksen kautta. Joo, okei. Jos mä saan vähän tuon lisätä, miten mä ajattelen, niin että mä ajattelisin oikeasti, että meidän tarkoitus ei ole syyllistää ketään, koska syyllistäminen ei yleensäkään tuota sitä tulosta sit välttämättä, mitä haluttaisiin, vaan ihminen voi enemmänkin sit sulkea korvansa asialta. Mä näen syyllistämisen negatiivisena. Okay. Mutta sitten, että jos me tuodaan keskustelun asia, josta harvemmin puhutaan, koska se on niin vaikea, hirveän vaikea asia monelle, koska ihmiset kantaa syyllisyyttä sisällään, niin mä ajattelisin, että meidän lähestymistapa voisi olla enemmän painottua siihen, että voihan olla siis, sä oot oikeassa siinä, että jos ei ihminen pysähdy ajattelemaan, niin meidän yleinen, se mitä meille halutaan, niin kun, minkälainen kuva halutaan antaa, niin ei tietenkään puhuta, että nyt lapsi tapetaan kohtuun, vaan käytetään kiertoilmaisuja, raskauden keskeytys. Ja siis ketkä käyttää? Yleinen keskustelu. Mä ajattelen, että se millä tavalla asioista puhutaan, niin puhutaan abortista. Mehän tiedetään, mitä abortti tarkoittaa, mutta me ei sanota sitä suoraan. No, me sanotaan. Niin. Mä tarkoitan, että me, niin yleinen keskustelu ei käytä semmoista suoraa ilmaisua. Niin siinä mielessä on hyvä, että tuodaan selkeästi, uskaltaa sanoa sen, mistä on kyse, mutta sitten ne ihmiset, jotka kantaa syyllisyyttä, niin heidän syyllistämisensä, semmoista ei tarvitse enää, että se niin kuin pahentaa tilannetta. Näin mä juuri sanoin. Niin. Näin mä juuri sanoin, mutta se, että jos me pelätään sitä, että me ei voida puhua asioista oikealla nimillä sen tähden, että joku syyllistyy, niin siinä mennään pieleen. Se on totta. Joo, siis me uskotaan siihen, että jokaisella ihmisellä on yhtäläiset ihmisoikeudet. Ja tämä liittyy myös, tai tämä pitää sisällään myös syntymättömät lapset. Ja ensimmäinen ihmisoikeus ja tärkeä ihmisoikeus on oikeus elämään, koska sen jälkeen, jos se viedään, niin on ihan järjetöntä puhua mistään kokoontumisvapaudesta tai sananvapaudesta tai lehdistön vapaudesta, jos viedään oikeus elämään ja surmataan ihminen. Niin tämä on se lähtökohta, mistä lähdetään liikkeelle. Mutta myös ongelmallinen lähtökohta, koska joku taas, niin kuin mulle tuli mieleen, tuossa oli hetki sitten oli uutinen, mä en sitä itse lukenut tarkasti, kuuntelin vaan kun sitä minulle luettiin. Ja siinä oli siis käyty oikeutta siitä, että äidin päihteiden käyttö, huumeiden käyttö oli aiheuttanut lapselle kovat viakkarit ja en tiedä, oliko muuten vammautunut lapsia. Siinä käsiteltiin sitä, että voiko sitä pitää pahoinpitelynä ja
taisi olla se lopputulema se, että itseään ei voi niin kuin pahoinpidellä. Että se ajatus, mitä nyt yleisestikin sanotaan, että naisella on oikeus omaan kehonsa, niin se vietiin oikeudessa myös sille tasolle, että vaikka sä pahoinpitelet lapsen sun kohdussa, niin se ei ole pahoinpitely, koska sä et voi itseäsi pahoinpidellä. Niin se niin kun näkemysero, että se, mistä nyt lähdetään tässä asioita katsomaan, niin meillähän on se ajatus, että lapsi ja äiti on erillinen. Se yleinen ajatushan on, että ne on ikään kuin se on samaa kehoa. Ja tämähän on se ongelma sitten, että puhutaan eri asioista, ihan eri tulokulmista tullaan. Joo, ovat erillisiä, mutta lapsi on riippuvainen äidistä. Ja tästä, jos ihan lyhykäisesti tuohon keskusteluun vielä, niin kun on sitten kuullut näitä todistuksia, että on vaikka kun huomannut, että on ollut raskaana, niin sitten tietoisesti päättänyt, että hän jättää, niin kuin, on syömättä niin kauan, että lapsi kuolee. Se on täysin tietoista. Ja sitten jossain keskusteluohjelmassa oli kanssa, että tällainen, joka vahvasti sanoi, että se on aina niin kuin naisen päätös. Ja sitten häneltä kysyttiin, että entäs jos nainen käyttää niin kuin huumeita, niin sitten hän oli kuitenkin sitä mieltä, että silloin se on naisen syy. Mutta joo, nämä on sellaisia keskusteluasioita, mutta iso ongelma myös siinä, että kun puhutaan eri tavalla tai ei haluta tunnustaa, että lapsi olisi äidistä erillinen. Niin, kyllä. Niin tämä on yksi iso ongelma, mutta on tietysti mahdollista, että jonkun mieli voi muuttua joskus näissä ja ajattelee ehkä tulevaisuudesta eri tavalla. Ja sitten ottaisin vielä tällaisen tilastotieteellisen asian, että niin kuin suurin kuolinsyy maailmassa ihan niin kuin ilman mitään niin kuin lähellekään tulevaa niin on abortti. Et lapsia abortoidaan 44 miljoonaa vuodessa ja sitten muita kuolinsyitä on 62 miljoonaa yhteensä. Eli puhutaan sellaisesta, jos puhutaan tässä suoraan, niin sellaista pahuudesta, mitä maailma ei ole ennen nähnyt. Sitä oli joku laskenut, kun yhdessä välissä poliitikot muutama vuosi sitten oli voimakkaasti, että pitää saada ulkomailta työntekijöiltä, kun meiltä puuttuu, olisiko se luku nyt ollut silloin, joka sanottiin, että 200 000 puuttuisi niin kuin nyt heti, että pitää saada porukkaa. Sitten joku siitä laski, että okei, paljonko on abortoitu. Niin se oli nyt ainakin saanut silloin jotenkin yksi yhteen. Niin siis sen jälkeen, kun abortti tuli lailliseksi, niin on abortoitu laillisesti yli 760 000 lasta. Okay, joo. Ja sitten kun laskee sen, että heillä olisi lapsia, osalla lapsenlapsia, niin puhutaan ainakin 1,5 miljoonasta. Joo. Se voi olla, että se oli isompikin määrä, mitä ne poliitikot. Mä muistan vaan, että se oli todella iso määrä, mitä he sanoivat, että meidän pitäisi saada ulkomailta porukkaa tänne paikkaamaan sitä vajetta, mikä meillä on. Ja en muista, mikä se määrä oli, mutta joku nosti justiin, että okei, että paljonko on abortoitu ja paljonko me puuttuu porukkaa laskennallisesti. Niin. En tiedä, liittyvätkö asiat mitenkään toisiinsa, mutta kuitenkin. Mutta mennäänkö ihan noihin haastatteluihin sitten, mitä sitten kahteen perhesuunnitteluneuvolaan soitettiin ja haastateltiin sitten aborttiin liittyen. Ihan sellaisia peruskysymyksiä ensin, että miten abortti toteutetaan. Ja se oli siinä vaiheessa, tämä on jo viime keväältä nämä haastattelut, että se oli siinä murrosvaiheessa, eli oli vähän muuttumassa sitten se, että miten se tapahtui. Ja sen huomasi sitten, että ei ollut tieto mennyt perille, vaikka se oli jo muuttunut, niin nämä uudet tiedot ei ollut mitenkään millään lailla selvillä sitten kaikilla näillä terveydenhuollon työntekijöillä. Mutta ensimmäinen keskustelu, minkä kävin perhesuunnitteluneuvolan henkilökunnan kanssa, oli niin kuin todella hyvä. Siis hän oli rehellinen ja valtavan miellyttävä ihminen. Ja tuossa loppuvaiheessa, kun käydään tätä haastattelua läpi, niin otan esille, että mikä niin kuin aivan erityisesti jäi mieleen siinä, miten hän niin kuin oli sillä tavalla aito ja rehellinen ihminen. Mutta nykyään siis nämä abortit tehdään lääkkeellisesti, mikä tarkoittaa sitä, että
että ekana otetaan sellainen mifegyne-lääke, mikä otetaan sitten terveydenhuollon ihmisen ollessa läsnä. Ja sitten pari päivää siitä otetaan sitten misoprostolia sisältävä Cytotec tai joku muu vastaava lääke, joka sitten, he käytti sanoja, jatkaa raskauden keskeytystä. Eli jos heidän kanssa juttelee, niin toinen lääke aloittaa raskauden keskeytyksiä ja toinen jatkaa sitä raskauden keskeytystä. Ja tämä on se, että jos ei lähde niin kuin haastamaan heitä, niin tämä on se taso, mille niin kuin vaan pääsee. Eli jää ehkä sellainen kuva, että se on vähän niin kuin puranaa ottaisi ja sitten se on niin kuin sillä selvä. Ehkä kärjistetysti. Kyllä varmaan vähän tarkemmin käy, mutta tällainen kuva haastattelijalle voi helposti tulla. Tuosta, että ne tehdään lääkkeellisesti, niin muistan, olen varmaan lukiossa ollut silloin, meillä oli biologian opettaja ja teki hirveän rohkeasti, näytti meille videon. Tänä päivänä ei varmaan kukaan uskaltaisi näyttää semmoista videoa. Se oli muistaakseni Jenkeistä se video. Siinä siis vietiin kamera kohdun sisään ja abortoitiin pihdeillä raajat irti ja pää irti ja ne imuroitiin. Ja hän näytti meille semmoisen videon. Joo. Jäi mieleen se, mutta ilmeisesti tosiasia on, että Suomessa on vähemmän, ainakaan enää ei tehdä tuolla tyylillä. En tiedä, tehdäänkö Jenkeissäkään enää sitten. Kyllä siellä tehdään ja Suomessa tehdään, jos tämä ei onnistu tämä lääkkeellinen abortti. Niin mitä se imukaavinta sitten tarkoittaakaan, että joutuuko ne pienemmään sitten pienempiin osien lapsen, että sen saa imettyä sieltä vai miten niin, se tapahtuu? Yhdysvalloissa tietysti sallitaan abortti niin kuin joissakin osavaltioissa hyvin pitkälle. Että se oli varmaan tosi Suomessa, pitkällä niin, siinä videossa, että se oli ihan... Että Suomessa se on sitten sellainen niin kuin imurin tyyppinen, mutta siis kirurgisesti ja nukutetaan siihen operaatioon. Mutta sitten mä lähdin tietysti haastamaan, että mitä se lääke, vaikka se ensimmäinen lääke tekee sille sikiölle. Ja mä huomasin, että tästä ei ollut mitään tietoa, ei kummassakaan perhesuunnitteluneuvolassa. Eikä tämä on se perinteinen ajatus, että vain äiti on se potilas. Joo. Ja lapsella ei ole mitään väliä. Niin sitten ei ole yhtään niin kuin kiinnitetty huomiota ja sanottiin jopa, että tästä on hirveän vaikea löytää tietoa, sanoi tämä perhesuunnitteluneuvolan ihminen. Mutta onhan se ihan selkeästi semmoinen psykologinen juttu, että sun täytyy suojella itseesi, jos sä työksessä teet sitä. Nimenomaan se painottaminen, että ja hän muuten korjasi sen naiseksi kai puhu äidistä. Että äiti on heidän potilaansa ja sitten hän muistaakseni muutti sen, puhu naisesta sen jälkeen, koska tämä on varmaan myös vaikea tilanne, että jos me puhutaan äidistä, niin mikä siellä kohdussa sitten on. Varmaan tosi tärkeä suojata myös siis omaa tuntoa ja omaa mielenterveyttä sillä, että puhuu mahdollisimman teknisesti asioista. Ja en muista, kenestä siinä oli, kun sä sitten kysyit sitä, että eikö tosiaan ole tietoa, kun hän sitten sanoi, että no kyllä on. Joo, no niin. Mennään tähän sitten vähän myöhemmin, mutta nyt puhutaan näistä perhesuunnitteluklinikoiden vastauksista. Ja niin hän sanoi sitten, että se ensimmäinen lääke estää verenkiertoa siihen istukkaan. Ekan hän puhui niinku siitä keltarauhashormonista, että se niinku estää keltarauhashormonin toimintaa. Ja sehän ei raskana olevalle naiselle kerro yhtään mitään. Niin. Ihan yhtä hyvin voisi sanoa, diibadabady, raskaus keskeytyy, että se ei niinku kerro yhtään mitään. Sitten mä kysyin, että mitä se niinku käytännössä tekee sikiölle, niin hän sanoi sitten, että se estää sen verenkierron istukkaan. Ja sitten kun mä haastoin sitä, että tarkoittaako sitä, että se tarkoittaa, että veren mukanahan tulee ravinto ja happi sille sikiölle. Niin että tarkoittaako se nyt sitä, että se kuolee nälkään vai tukehtuu, niin hän vähän niin kuin sanoi, että ei noin voi sanoa.
mutta sitten, että... Niin, että ne on monimutkaiset Niin, ne mekanismit, mitä tapahtuu. Niin, mutta sitten kun kysyi, että mitä siinä tapahtuu, niin sitten hän kyllä sanoi, että ei hän tiedä. Että siitä on vaikea saada tietoa. Eli heille ei ainakaan milloinkaan opetettu, missään ei ole koulutettu. Ja sitten heidän niin lain mukaan on tehtävä kertoa raskana olevalle naiselle, mitä abortissa tapahtuu. Niin siinä ei sitten missään vaiheessa kuitenkaan kerrota, mitä sikiölle tapahtuu. Tiesitkö, että Suomi on, oliko niin, että onko 2 maata Euroopassa vai oliko Suomi ainut, että ei voi kieltäytyä osallistumasta raskauden keskeyttämiseen, jos sä oot gynekologi tai lääkäri. Näin mä muistasin, jos ei se ole muuttunut. No. Tästä on puhuttu, eikö mun mielestä aloitettakin kun on tehty, että se saataisiin Suomessa muutettua, että pitää olla oman tunnon vapaus. Niin, mutta sillä saa tietysti valikoitua lääkäriksi tietyn tyyppisiä ihmisiä. Mutta onhan se hirveän vaikea, jos sä haluat olla tekemässä hyvää, niin varmaan lähtökohtaisesti kaikki, jotka lähtee sille alalle, on sen takia, että ne haluaa tehdä lähtökohtaisesti hyviä asioita, auttaa ihmisiä, mutta samalla sun on pakko irtisanomisen uhalla osallistua. Myös semmoisia, joka saattaa olla hirveän vastaan siitä, miten sä ajattelet. Ja sehän on ihan silloin selvää, että miksi näistä asioista voi olla vaikea keskustella. Sehän on ihan luonnollista. Ei välttämättä halua edes tietää, vaan toimitaan sen mukaan, että kun laitat tätä ruisketta tai pilleriä ja sitten seuraavaksi tätä, niin asia hoituu sillä. Ja sitten ihminen sanoo, okei, en mä halua tietääkään enempää. Kyllä. Mutta sitten on myös niin 20 raskausviikon jälkeen. Siis se on sillä tavalla, että 12 tai alle 12 raskausviikkoon nainen voi vain itse päättää, ei tarvitse mitään keskusteluja käydä, jos ei halua, ja voi päättää, että hän tekee abortin. Sitten siitä 12-20 tai alle 20 raskausviikkoon Valviran luvalla voi tehdä ihan sosiaalisen perusteen, ja niin kuin tämä rehellinen perhesuunnitteluneuvola ihminen sanoi, että antoi ymmärtää, että mikä syy tahansa käy. Käydään siitä sitten vielä siinä Valvira-jaksossa tarkemmin niitä asioita. Mutta sitten on vielä niin 20-24 raskausviikko, siis alle 24 raskausviikko. Jos on joku tällainen niin kromosomihäiriö tai muu kehityshäiriö todetaan lapsella, eikä ainakin ne, mitä todetaan, niin ne ei välttämättä pidä edes paikkaansa, mutta tällaisilla perusteella pystyy sitten abortoimaan vielä siihen alle 24 raskausviikkoon asti. Ja mä tästä kysyin sitten, että onko Downin oireyhtymä riittävä syy. Ja hän ei siihen osannut sanoa. Siinäkin mennään ehkä siihen Valvira-jaksoon sitten tarkemmin. Mutta eikö niitä seulontoja nimenomaan tehdä? Seulontoja nimenomaan tehdään. Niin. Joo. Just sen takia, että löydetään se poikkeavuus, joka viittaa sitten Downin oireyhtymään. Et eikö se automaattisesti ole sitten syy abortille? Mä ainakin silleen aina, koska mä tiedän, näitä muuten joitakin vuosia sitten juttelin aikuiseksi kasvaneen miehen kanssa, joka olisi myös lääkärin ehdotuksesta abortoitu, koska Downin oireyhtymä, mutta hän oli kyllä ihan terve. Niin, juuri tämä, että joko se oli Jumalan ihme, sitä ei tiedä, oliko se Jumalan ihme vai onko se vain virhe sitten diagnoosissa. En tiedä, mutta hän oli täysin terve. Mutta tässä esimerkiksi, oliko se Ilta-Sanomat tai Iltalehti otsikoi, että Downin syndrooma on häviämässä maailmasta. Vai että häviääkö Downin syndrooma maailmasta? Ja se kuulostaa sillä, että ihmiset, muuttuuko ne jotenkin terveemmäksi vai miten se häviää, mutta kyse on siitä, että esimerkiksi Islannissa ei ole vuoden, nyt mä saatan sanoa väärin, mutta muista oliko 2000-luvullakaan enää, tai saattaa olla tai 2017, mutta ei vuosikausi ei ole syntynyt Downin lapsia, koska ne tapetaan kohta. Eikä tämä uutinen, mikä kuulostaa positiiviselta, on todella järkyttävää. Mutta eikä se siihen, eikö harvemmin kai sit taas Down-oireyhtymä ihmiset edes perustaa perhettä, olettaisin. Niin, mutta siis eikä se sillä eikö tämä jotenkin,
Et terveet ihmiset kantaa niitä geenimutaatioita varmaan. Niin, mutta siis se uutinen oli harhaanjohtava sillä tavalla, että siitä tuli, että se oikeasti uutinen olisi ollut, että Down-lapset tapetaan kohtuun. Niin, Oli mutta se, että olisi ollut niin siis uutinen. niin siis että okei. Mulle tuli semmoinen kuva, että tämä ongelma katoaa koko ajan. Niin, siitä just tulee siitä uutisotsikoinnista sellainen kuva ja se ei mitenkään pidä paikkaansa, vaan että katsotaan jo hyvissä ajoin, että tällä lapsella saattaa olla, koska täytyy sanoa saattaa olla, koska niitä virhediagnoosia tulee, että saattaa olla Downin oireyhtymä, abortoidaanko? Kyllä. Ja ilmeisesti sitten joissain maissa, niin kuin Islannissa, niin mä en tiedä miten kuulostaa melkein, että se on niin kuin melkein pakko, jos kerran siellä ei ole syntynyt vuosikausiin Downin lapsia. Mutta siihen en ole perehtynyt tarkemmin, en sano varmaksi sitä, mutta hurjalta se kuulostaa. Tähän haluaisin taas sanoa sen, että tähän syyllistämiseen liittyen. Että niitä on Suomessa kanssa, en tiedä paljonko on sitten äitejä ja isiä, joiden lapsi on abortoitu sen takia, että on epäilty Downin oireyhtymää. Se ei varmaan ole helppo päätös kellekään, ei varmaan. Et jotenkin ajattelen, kun ei ole itse koskaan ei ole tehnyt sellaista päätöstä, tai että olisi itsellä jollakin tapaa vammaisena syntynyt lapsi, niin ajattelin jotenkin, että hirveän pieneltä paikalta puhuu näistä asioista. Silleen mä ajattelen. Se riippuu siitä, miten näkee ihmisarvo. Niin. Että jos näkee, että jokaisella ihmisellä on yhtä suuri ihmisarvo, niin silloin se ei ole niin kuin kysymys ollenkaan, että tappaako tämän lapsen sen takia, että se saattaa olla Down Joo, ei siitä näkökulmasta, mutta taas siitä näkökulmasta, että joka on sen valinnan tehnyt vanhemmat, että okei, tehdään abortti, niin sitähän ei saa tekemättömäksi, se mikä on tehty. Ja ylipäätään aborttiin liittyen sen tarkemmin nyt sanomatta en voi enkä haluakaan sitä tarkemmin kertoa, mutta siis ihan työn puolesta mä oon nähnyt mitä se on. 50 vuotta abortin jälkeen. Niin, kyllä. Se syyllisyys. Mutta juuri sen takia näistä asioista pitää puhua ihan oikeilla nimillä ja puhua siitä, että se lapsi tapetaan sinne kohtuun. Niin, koska se on se tosiasia, mitä ihminen, ehkä äiti enemmän kuin isä, niin kantaa mukanaan läpi elämän. Niin, eikä se muutu siitä, että jos sanotaan, että norsu on koira tai tyttö on poika, niin ei se muuta, että abortti on terveydenhoitoa. Niin ei se muuta sitä tosiasiaa. Eikö lisääntymisterveyttä? Eikö semmoinen termi ole? Niin, jotain terveydenhuolloksi sitä kutsutaan, mutta se ei muuta sitä tosiasiaa, että siinä äiti tapattaa oman lapsensa ja siitä jää jälki. Että jos ei ole ihan siis tällaisesti, että ei kykene tuntemaan asioita, mutta voi tietysti ehkä sulkea se niin pois, että se ei pysty niinku käsittelemään sitä, mutta jotenkin se kyllä varmasti kantaa ihminen sisällään sitä koko elämänsä. Kyllä mä uskon, että se jossain vaiheessa nousee pintaan ja sehän on tästä varmaan joskus aikaisemminkin puhuttu, mutta niin, en tarkemmin muista, olisiko pari vuoden sisällä, kun kuuntelin radioita työmatkalla, niin Yle pyysi kuuntelijoiltaan positiivisia kokemuksia. Että kuinka abortti on voimaannuttanut ja ne halusi kerätä sellaisia. En ole sitten kuullut, että paljonko semmoisia kokemuksia sinne tuli, mutta semmoisia se halusivat sinne, että haluaisivat jakaa tietysti sitä näkökulmaa, että abortti on hyvä asia ja vapauttava asia ja sen voi tehdä ilman syyllisyyttä. Mutta näissä on ongelma se, että on se selvä, että jos sulla on että joku nyt on ei-toivottu raskaus, millään en halua lasta tähän elämään johtuen mistä tahansa syystä, niin en mä sitä epäile, että varmaan se voi olla helpotus siinä vaiheessa just siihen elämäntilanteeseen. Mutta sitten se ongelma, että joka nyt vaikka soittaa Yleen ja kertoo, että oli tosi vapauttava juttu, että oli tosi inhottava tilanne ja näin, ja en halua olla sen isän kanssa tekemisestä tai jotain muuta tämmöistä, niin tein abortin.
että helpotti kyllä. No okei, mitä se on sitten 10 vuoden päästä, 20 vuoden päästä tai 40 vuoden päästä, niin sitä taas ei tiedä. Tai no sen tiedä. Kyllä se jossain vaiheessa tulee esiin, ei sille voi mitään. Ihminen kantaa tietoisuutta siitä mukana. Kyllä, ja sitten mä kysyin ihan suoraan, että kerrotaanko naiselle sitä tosiasiaa, että hänen sisällään kasvaa uusi elämä, joka on hänen jälkeläisensä, hänen oma lapsensa, niin he sanoivat, että he puhuu kyllä oikeilla nimillä, mutta ei kyllä välttämättä välittynyt sellainen kuva, että oikeasti puhuttaisiin oikeilla nimillä sitten näistä asioista. Että mä toisaalta kysyin sitten, että milloin kutsutaan sikiöksi ja milloin kutsutaan lapseksi. Että liittyykö se jotenkin siihen, että onko nainen hakemassa aborttia vai haluaako hän lasta? Niin se ratkaisee sen. Mutta hän sanoi, että ei sillä ole mitään väliä. Mutta en millään usko sitä, että puhuttaisiin sillä tavalla, että... Mikä se haastattelu sitten oli, jossa tuli ilmi, että se vaikuttaa nimenomaan? No joo, mutta nyt jos puhutaan tästä... Kun mulla menee sekaisin, että mikä oli mikäkin haastattelu. Mutta siis haluan vielä sanoa tähän yhden esimerkin, miten herkkä asia tämä on. Opiskeluvaiheessa olin työharjoittelussa ja meitä oli siinä kaupungissa useampi ja meillä oli aina sitten kerran pari viikossa oli tämmöinen, kokoonnuttiin yhteen ja meillä oli sitten joku kouluttaja. Ja sitten kerran oli sit sairaalapappi, semmoinen mua vanhempi nainen ja sitten hän otti tämän aiheen esille. Abortti niin, että se on yksi mikä tulee siellä sairaalamaailmassa, kun toimit siellä pappina. Ja mä sitten kysyin, oikeasti mä en mitään muuta kysynyt kuin sen, että millä tavalla näissä keskusteluissa, että mikä sun tapa on lähestyä sitä asiaa. Varmaan tietysti kuuntelee ensin, mitä nyt sit äiti haluaa kertoa, joko abortti on suunnitelmissa tai se on tehty, jompikumpi. Että kuunnella aika se tarina ja näin. Mutta sitten se, mitä mä halusin kysyä, että tuotko esiin sen näkemyksen, mikä niin kuin Raamatusta nousee, että mikä Jumalan näkemys on, milloin ihmiselämä alkaa. Tai ja tämä biologinen näkemys siitä. Niin, tai siis mä puhuin ihan vaan hengellisestä näkökulmasta asiaan, että tuotko siitä, tuleeko se keskustelussa ilmi. Niin siitä hyvä, että mä selvisin sieltä fyysisesti koskemattomana. Siis se raivo, mikä syntyi tässä meidän kouluttajassa ja sitten siinä oli muutama suurin piirtein mun ikäisiä naisia, niin se oli mä oikeasti säikähdin sitä. Se oli niin voimakas, en mä nyt fyysisesti pelännyt, mutta siis semmoinen, silloin mä että kyllä tää on tosi herkkä aihe, että me ei voida edes niin kuin semmoisessa koulutustilanteessa keskustella, että millä tavalla tämä sairaalapastori kohtaa ihmiset ja tuleeko siellä esiin tämmöiset kysymykset, että mitä Jumala ajattelee tästä. Mikä on hengellinen näkökulma asioihin. Kyllähän biologisen näkökulman kaikki tietää. Se ei niin kuin mun mielestä ole varsinaisesti salaisuus, ainakaan Suomessa. Et miten raskaus alkaa, mitä... Niin, siis voi sanoa, että biologia ei ole epäselvä, eikä biologit ole siinä ristiriitaisia keskenään, mutta sitten se kuva, mitä mediassa annetaan, mitä annetaan niin kuin ulospäin, niin eihän se ole se kuva siitä, että ihmiselämä syntyy hedelmöityksessä, vaan niin, ei, totta kai se kuvataan eri tavalla, mutta tarkoitan sitä, että miksi se raivo syntyi, niin se ei liity biologiaan. Niin, se ei liity siihen. No mihin sä ajattelet, että se liittyy? Siihen, että se on niin vaikea asia, koska jokainen, joka tuntee Jumalan, me tiedetään se, että Paavali sanoi, että kohdusta hänet on jo Jumala kutsunut. Ja meillä on psalmit, jossa kuvataan, että jo kohdussa. Ja kun Jeesus oli äitinsä kohdussa, Jeesuksen äiti kohtasi serkkunsa Martan. Siis, Joo.
hän oli raskaana, niin hän niin meni... Elisabetin. Elisabetin. Niin Jeesus oli silloin äitinsä kohdussa ja Johannes Kastaja oli Elisabetin kohdussa. Niin silloin jo Elisabet sanoo, että minun herrani äiti. Eikö se näin Niin, ollut? kyllä. No. Ja lapsi hypähti kohdussa. Niin. Sekä Johannes Kastaja täyttyi pyhällä hengellä. Ja sitten hän tunnisti niin kuin Jeesuksen, joka oli vasta niin sikiövaiheessa. Näistä ei pysty kukaan niin kuin kiistämään sitä, että Raamatun kuva on niin selkeä siitä, että kohdusta alkaa jo kaikki. Ja sen takia biologisestihan me voitaisiin siinä sitten jo, eka on yksi solu, joka jakaantuu ja tulee 2, 4, 8 ja niin poispäin. Ja siitä olisi helpompi keskustella. Mutta jos me katsotaan sitä kuvaa, minkä Jumala antaa siitä Raamatun kautta, niin ei se jäädä keskustelun varaa. Ja siksi se on niin. Mutta mä olin todella hämmästynyt, että ei voi edes niin kuin... Miksi ei voinut sanoa, että joo, että kyllä tästä joskus keskustellaan, joskus ihmiset kysyy näin, että on hengellinen kysymys heille. Ja monet ihmisille ajattelee, että tämä ei ole hengellinen kysymys. Ei. Se kerta kaikkiaan se loppui siihen se keskustelu. Mä niin katsoisin tätä myös siltä kannalta, että jokaisella aikakaudella on joku sellainen pahuus, jolle me ollaan sokeita. Ja että siinä on, niin uskovina ajatellaan, että siinä on niin henkivallat voimakkaasti mukana. Että vaikka niin ymmärtäisi, niin järjellä ymmärtäisi, että se on niin oma lapsi, mutta sitten ei kuitenkaan ymmärrä, että okei, mä oon nyt tappamassa omaa lastani. Se ei mene siis järjen tieto ja sydämen tieto on 2 eri asiaa. Niin, mutta joku sellainen... Ja mä en ole tästä mitenkään vapaa, en mä usko aina ollut. Tää ei ole siis, mä tiedän just, että mä olisin voinut itse olla mukana tilanteessa, mä sanoin, tee abortti. Niin se vaan on. Kyllä. Mutta tätähän monesti niin otetaan analogia siihen niin orjuuteen, että miten siihen aikaan se oli hyvin yleistä ajatella, että orjuus on ihan ok. Ja siihen tarvittiin sitten pieni joukko ihmisiä, jotka sanoivat, että ei ole. Ja sekin lähti Raamatun pohjalta, siltä pohjalta, että jokainen ihminen on luotu Jumalan kuvaksi, jokaisella ihmisellä on sama ihmisarvo. Ja sitten se pieni joukko sai käännettyä sen. Ja tänä päivänä orjuudesta puhutaan, että hui kamala, että orjuutta on ollut. Ja se on ihan oikein. Mutta samalla ei nähdä sitä, että meidän sukupolvi tappaa lapsia kohtuun ihan valtavalla määrällä, joka on niin kuin suurempi pahuus, kun miettii, että ne on todella niin kuin viattomia lapsia, jotka ei ole mitään tehnyt pahaa, että ne olisi ansainnut kuoleman. Niin siksi itsekin haluan pitää tätä asiaa esillä, että syntyy sitä keskustelua, koska sitten kyllä monesti, että jos ihminen alkaa ajattelemaan tätä asiaa, niin hän voi hyvinkin muuttaa mielipidettään. Mutta sitten jos sitä asiaa niin kun hymistellään eikä sitä keskustella, niin sitten se jää. Ihminen ei välttämättä ajattele sitä ollenkaan. Ja saattaa tehdä päätöksenkin ilman, että ajattelee sitä. Mutta tuliko näissä ollenkaan puheeksi semmoinen, että kun sä kysyt, että kerrotaanko konkreettisesti mitä tapahtuu, että tämä heidän potilaansa, tämä nainen, nyt tietää sit, mitä hän on tekemässä. Ja tuliko siinä semmoinen, että kerrotaanko, että on mahdollista antaa adoptoitavaksi? Kertooko ne semmoista? Joo, siis tämä asia jäikin tässä sanomatta, että kun hän kysyi, että annatteko te eri vaihtoehtoja, niin he sanoi, että jos nainen haluaa abortin, niin ei anneta. Että ainoastaan siinä tapauksessa, että äiti alkaa kyselemään, tai miettii sitä, että tekeekö abortin vai ei, niin siinä vaiheessa he ajattelevat, että sitten he voi vasta kertoa siitä, että on muitakin vaihtoehtoja. Eikä jotenkin sellainen olettamus on, että nainen tietää kaiken ja on tehnyt ratkaisun sillä perusteella, että kaikki tieto on ollut hänellä, mutta sitten ei edes kerrota sitä. Sanotaan, että halutaan niin kuin kunnioittaa sitä, tai mä muistan, kunnioittaa naisen tahtoa. Mutta siinä jää niin kuin sellainen mahdollisuus, että
nainen on tehnyt päätöksen sillä perusteella, että en tiedä onko yleistä ollenkaan, mutta että nainen on tehnyt päätöksen sillä perusteella, että vaikka että hän ei taloudellisesti pystyisi pitämään huolta. Ja tämä perhesuunnitteluneuvola ihmiset itsekin sanoo, että ei siinä jää yksi, että on paljon sellaisia taloudellisia tukimahdollisuuksia sitten siihen. Mutta että he ei kerro muista vaihtoehdoista, ellei nainen tavallaan niin kuin itse sitä osaa kysyä tai alkaa kyseenalaistaa sitä, että jos mä pidänkin tämän lapsen, niin silloin kerrotaan. Se voisi ajatella, että se olisi esiteltäisiin heti siinä vaiheessa. Se pitäisi olla, no joo, siis mä olen sitä mieltä, että abortti pitäisi tehdä täysin niin kuin lainvastaisiksi, pitäisi tehdä sen laki, mikä kieltää abortit, mutta siis olisi sekin nyt jotain edistystä, jos siinä kerrottaisiin naiselle nämä vaihtoehdot. Mutta jos mä ajattelen, se lailla kiellettäisiin abortti, niin kuin se on ollut kielletty, ja sitten tehdään niitä henkariabortteja, jotka taas sitten vahingoittaa naista. Nainenhan siinä isä ei joudu siihen operaatioon. Mä ajattelen, että laki voidaan säätää heti, kun miehet ottaa vastuun asioista. Niin kauan kuin miehet ei kanna vastuuta asioista, niin kauan ei käytännössä. Mä ajattelen, että abortin täyskielto, laittomaksi tekeminen, niin se kaatuu naisten niskaan. Ja tämä on niin kuin semmoinen iso ongelma, minkä ratkaiseminen on hirveän vaikeaa, mutta mä ainakin ajattelen, että isähän on tässä, en tiedä kuinka monessa, siitä ei varmaan löydy tilastotietoa, että paljonko isä tai on vastuussa tai isän vastuuttomuus on syynä siihen, että ajaudutaan aborttiin. Mutta jos me lähdetään tälle linjalle, niin sitten kaikki rikokset meidän pitää katsoa, että mitä on niin kuin vanhemmat tehnyt, mitä isovanhemmat tehnyt, mikä on niin kuin tämä. Ei sitä voi, niin kuin, jos puhutaan jonkun ihmisen surmaamisesta, niin se on vain niin kuin jonkun ihmisen päätös. Ei me voida lähteä katsomaan. Kyllä voi niin kuin jollakin tavalla ottaa huomioon niitä olosuhteita ja varmaan niin kuin missä tahansa tappo- tai murha-asiassa otetaan niitä huomioon. Mutta se ei niin kuin poista sen ihmisen vastuuta, joka on tehnyt sen päätöksen. Kyllähän eikö näitä ole katolisia maita, missä abortti on sallittu ainoastaan, jos äidin henki on vaarassa. Siis, eikö sellaisia ole? Siis silloinhan ei puhuta abortista. Nyt pitää niinku tehdä ero siinä, että abortti tähtää ainoastaan lapsen surmaamiseen. Mutta sitten voi olla sellaisia tilanteita, missä niin vaikka pyritään kuinka hoitamaan sekä äitiä että lasta, niin todetaan, että me ei pystytä niin säilyttämään molempien henkeä. Ja yleensä, jos äiti kuolee, no riippuen siitä tilanteesta, mutta että sen täytyy olla sellainen tilanne, että jos se lapsi voitaisiin, niin jos on siinä vaiheessa, kehitysvaiheessa, että voidaan tehdä tuo keisarileikkaus, niin se on siinä. Saadaan pelastettua lapsi ja äiti, mutta jos on siinä sillä tavalla, että lapsi ei selviä ilman äitiä ja äiti kuolee ilman jotain hoitotoimenpidettä, niin ei se ole abortti. Ei siinä tähdätä sen lapsen tappamiseen. Se on totta, että se on. Mutta tämmöisiä lakia on. Mutta ne esitetään, kyllä silloin, mun mielestä laissa puhutaan silloin, kun abortista kuitenkin, vaikka ne nyt erottaisi tämän toimenpiteen tarkoituksen, niin sillä pyritään. Se on harhaanjohtava, jos siinä puhutaan abortista. Ainakin niin kuin sillä tavalla mediassa on, no niin. kun on puhuttu näistä. niin joo, mediassa otetaan tällaisia erikoistapauksia, jotka ei oikeasti ole abortteja. Monet jopa sanoo, että keskenmenosta joutuu vankilaan näissä osavaltioissa, missä niin kielletty aborttia. Että se on niin kuin täysin väärä ajatus. Että jos lapsi kuolee kohtuun, niin eihän se ole abortti, vaan abortti on ainoastaan se, että halutaan tietoisesti tappaa vain lapsi. Se on abortti. Ja silloin se on selkeää, että voidaan puhua, että abortti voidaan niin kuin kokonaan kieltää. Ja sillä niin kuin lailla on, jos sanoit, että tehdään henkariaborttia, niin ei ole tarkoitus, että toisen ihmisen surmaaminen pitäisi tehdä turvalliseksi. Että kyllähän murhia tapahtuu ihan samalla tavalla, vaikka murhat on kiellettyjä. Mutta se laki on kuitenkin hyvin vahva tuuttori, että siinä joutuu miettimään, että onko mä valmis kantamaan oikeasti vastuun tästä tekemisestä niin lain edessä, jos mä tämän teen. No sä ajattelet, että jos nyt säädettäisiin laki, niin ihmiset kasvaisi sen mukaan. Tietysti siirtymävaihe voisi olla. Laki on vahva tuuttori.
olisi siirtymävaihe olisi varmaan kyllä tosi hankala ennen kuin ihmiset tajuisivat, että okei, että tässä täytyy oikeasti ottaa vastuu siitä. Niin, no, silloin miten... esimerkiksi kouluihin sopivalle luokka-asteelle ja sopivalla tavalla kerrottaisiin näitä asioita ihan oikealla nimillä, mitä siinä tapahtuu. Eikä vaan niin hymistellä ja sanota, että no eläkää niin pellossa ja sitten voitte tehdä abortti, jos käy vahinko. Niin, että kyllä sitä yhdessä sukupolvessa saisi muutettua asiaa. On se mahdollista. Sitä ei tiedä muuta kuin kokeilemalla, mutta mä luulen, että tässä on nimenomaan se näkemys, puhutaan oikeudesta, naisten oikeudesta ja vapaudesta ja tämmöisestä. Ja se on aika lailla törmäyskurssilla toisenlaisen ajattelun kanssa. No se on juuri tätä, että onko hevonen koira ja onko lapsen tappaminen ihmisoikeus. Niin, että me voidaan alkaa puhua ihan eri nimillä asioista, jolloin se hämärtyy se todellisuus. Mutta jos me puhutaan oikeilla nimillä, niin silloin, ja jos lapset niin kuin vaikka koulussa oppisivat sen, lapset on yleensä hyvin niin kuin sellaisia oikeudenmukaisia kuitenkin niin kuin sydämeltään. Että he tajuaa heti, että eihän se ole oikein, että äiti tappaa lapsensa. Se on varmasti, niin kuin sanotaan, että 99,9% lapsista tajuu se heti. Ei sitä tarvitse niin kuin pitkällisesti opettaa. Mutta sitten että tähän on sitten opetettu monin tavoin, että äitillä on erityinen murhaoikeus lapsensa, niin sitten tätä on täytynyt opettaa pitkään. Näin mä ajattelen. Että kyllä sellainen omatunto kyllä puhuu siitä, että ei omaa lastaan. Tässä olisi nimenomaan se ajattelutavan muuttaminen. Olet varmaan katsonut sen Ray Comfortin puolen tunnin pätkä, kun se varmaan joskus haastattelee ihmisiä. Onko se LA:ssäköhän se on? Kaliforniassa niin, varmaan. Joo, niin siinä hän just etenee sillä tavalla, että hän tuo, mitä natsit teki. Ja sitten ihmiset sanoo, että joo, se on väärin. Ja sitten siitä siirtyy, kun ihmiset saa herätelty ihmisen ajattelun siihen, että ei saa toisia tappaa, että se on ihan järjetöntä. Niin sitten hän tuo tämän aborttikysymyksen. Niin oikealla kysymyksellä, niin mä muistan, että myönsikö jokainen sen, että okei, nyt kun hän ajattelee uudestaan, niin että tottahan se on. Että tässä tapahtuu niin kuin vähän samanlainen tilanne, että okei, että miksei kukaan tee mitään. Samanlainen natsi, että miksei, no ei hyödytä nousta sitä vastustamaan, koska mitä yksi ihminen voi tehdä. Niin, ja tämmöinen. Okay. Ja sitten Ray kysyy saman kysymyksen nyt sitten niin aborttiin liittyen, että yksi ihminen voi aloittaa sen ja muuttaa koko systeemi. Mutta siinä tulee hyvin esille justiin tämä, että perustelut, että jos on vaikka raiskaus, että totta kai on oikein tehdä aborttia. Ja sitten Ray Comfort kysyy sitä, että kenenkä se rikos on. Okei, se lapsen isä on tehnyt rikoksen. No sitten kysyy, no ketä siinä rangaistaan? Lapsi tapetaan. Ja mikä Suomessakin on vaikka raiskaajan rangaistus, niin se ei ole kovin paljon. Ei se. Että se on aivan olematonta ja sitten lapsi ollaan valmis surmaamaan heti. Niin, no. Se on nimenomaan, mutta tuo on kanssa niin voimallinen, mä en tiedä, pystytkö sä lisää linkin sitten tuohon videon alle. Niin, koska se on, mä kerrankin näytin sen yhdelle siis aikuiselle ihmiselle, niin se suuttui siitä tosi kova. Se ei vaan niin kuin, hän taisi tajuta jotain, mutta hän suuttui todella kovaa siitä. Mä hämmästyin siitä, että miten voi olla, mutta se varmaan on, että kun ajatus kulkee tiettyyn rataan, niin joku herättelee sen, että okei, että sä oot ajatellut väärin. Se voi olla aika kova paikka. Mutta se on todella hyvä dokumentti ja herättelevä pätkä. Kannattaa katsoa se. Tähän ihan loppuun pari ajatusta heitän sillä tavalla, kun puhutaan aina sitä, että naisella on oikeus valita. Ja se on tällainen feministinen ajattelutapa. Ja mä siihen pari kysymystä sitten laitan, että jos nainen haluaa tehdä abortin, koska lapsesta olisi tulossa tummaihoinen, eli isä on
tummaihoinen, niin onko silloinkin naisella oikeus vaan valita sen tähden, ihonvärin tähden, niin tappaa se lapsi? Tai sitten, että vaikka sukupuolen perusteella, mitä paljon maailmassa oli, vaikka Kiinassa ja Intiassa, että okei, on nyt raskaana ja se on tyttölapsi, niin sen me halutaan tappaa, koska me halutaan poika. Ja onko nämä sitten edelleen vaan naisen valintoja? Mutta olisiko tämä nyt tähän perhesuunnitteluneuvolaan ja sitten jatketaan näillä muilla haastatteluilla myöhemmin. Joo, kiitos kun jaksoit seurata ja ei muuta kuin uutta jaksoa kohti. Palataan. Moi moi!